No niin, nyt se alkoi vissiin tuo visiokin pelaamaan, että se kyllä sillä melko hyvin onnistuu näiden tavaroiden keräämisessä. Tänne toisen siihen, niin se, välillä se menee sekaisin tuosta, kumpi on etupää ja kumpi on takapää, että niin kun nyt se otti sen tuolta väärästä päästä kiinni ja tuo sillä ei aina onnistu. Tuo näkyy sillä onnistuvan, kun hän tuohon vielä vähän tikkuaskejakin pystyyn, niin se kerää nuokki. Sinne ne meni ja kokeillaanpa vielä heitämään kynää siihen, niin minkä se tekee sille. Semmonen projekti.